Henna, moi. Nyt tämä on siis salaattikastike, mitä mä aina laitan mun supersalaattiin. Ja se menee näin, että tämän kokoinen lasipurkki, jonne mä laitan pari kolme kukkurallista ruokalusikallista kelppiä, mikä on merilevää. Dulce-jauhoa, joka on myöskin merilevää. Sitä mä laitan reilun kukkurallisen ruokalusikallisen. Spiruliinaa. Sitä mä laitan noin pari ruokalusikallista. Sitten vähän kaadan sekaan valkosipulijauhoa, ashwagandaa, ehkä vähän vajaa ruokalusikallisen turmerikkia tai kurkumaa, ehkä vähän vajaa ruokalusikallisen pikkusin pippuria. Laitan ne tänne pohjalle ja sitten kaadan oliiviöljyä sillä lailla, että se tulee melkein täyteen. Ja sitten sekoittelen lusikalla. Ja sitten, tätä mä en nyt suosittele välttämättä vasta-alkajille, mutta mä laitan myös muutaman tipan, katsotaan tarkentaako tää, tämmöistä kaneliöljyä, 3 tippaa, ja sitruunaöljyä, ehkä 10 tippaa, ja korianterin siemen öljyä, muutaman tipan. Sekoitan ne sinne sekaan. Ja noista öljyistä tulee kyllä ihan semmoinen omanlaisensa makuelämys, että sitä voi varovasti kokeilla tai olla kokeilematta. Mutta siis mun mielestä tämä salaattikastike on sen takia, mä oon todennut, että tämä on hyvä, koska tämän avulla on niinku helppo syödä noita leväjuttuja. Ja mulla on hyvä fiilis syödä niitä. Levät on tosi mineraalirikkaita ruokia. Ja kaikki niin kuin ylistää jotain spiruliinaa ja näin, mutta se nyt ei ole niin helposti semmoinen syötävä ruoka välttämättä, niin mun mielestä tässä salaattikastikkeessa se menee ihan helposti. Eli se on se, mä voin kohta näyttää, kun mä oon sekoittanut, miltä se näyttää. Ei tässä nyt paljon näyttämistä ole, tää on tällaista melkein mustaa ja tällaisen purkillisen, kun mä teen, niin kyllä mä tietysti nyt aika monta päivää sitten syön. Ja pidän tätä ihan ruokakaapissa. Ja se aina noin vähän noin jauheet sitten tonne pohjaan lasehtii, että joka kerta pitää sitä pikkusen hämmennellä. Niin saa sen perittämään tosi studia tavaraa.